No, yhdenvertaisuuden kehittäminen on samalla tavalla kehittämistä kuin kaikki muutkin kehittämisasiat organisaatiossa. Et helposti saatetaan ajatella, että no, ei työkulttuuria voi kehittää tai ei monimuotoisuutta voi kehittää, että se vaan tapahtuu. Mutta se ei itse asiassa pidä paikkaansa. Monimuotoisuutta ja yhdenvertaisuutta voi kehittää ja kannattaa kehittää, eli sille pitää asettaa samalla lailla tavoitteita, toimenpidesuunnitelmia, seurantaa ja mittareita kuin kaikille muullekin kehittämiselle. Ja se on itse asiassa tosi palkitsevaa, kun huomaa, että sille on asettanut tavoitteita, siihen on oikeasti kiinnitetty huomiota ja sitten huomaa, että tekemisen ja toimenpiteiden kautta saakin sitten asioita eteenpäin. No, meillä on tämmöinen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusryhmä. Ja se on semmoinen kokoonpano, johon kaikki varmalaiset on avoimesti ja lämpimästi tervetulleita. Eli me ei kutsuta sinne ketään pomoja tai tiettyjä asiantuntijoita, vaan halutaan pitää se avoimena ryhmänä, johon kuka vaan, joka on kiinnostunut monimuotoisuuden kehittämisestä, on tervetullut. Ja tämän työryhmän keskeisenä roolina on tunnistaa, että mitä asioita Varmassa pitäisi seuraavien tulevien vuosien aikana kehittää. Ja sitten siitä kautta sen ryhmän ja sitten HR:n yhteistyönä syntyy tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelma, johon me sitten tehdään niitä keskeisiä toimenpidesuunnitelmia. Ja sitten me seurataan, asetetaan tavoitteita ja mittareita ja viedään niitä asioita eteenpäin. Et mä luulen, että tämä ryhmä on niinku kaikkein keskeisin oikeastaan tämmöinen toimeenpaneva, energisoiva porukka Varmassa, joka saa asioita aikaan. No, sen lisäksi sitten meillä tehdään tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuskyselyjä, ja meillä on verkkokurssi myös tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuteen liittyen, eli varmalaiset pääsee testaamaan sitä, että millä tolalla ja tasolla se oma tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusajattelu itse asiassa on. Ja siitä on tullut tosi hyvää palautetta. Sen lisäksi me sitten koulutetaan varmalaisia paljon, eli meillä on ollut muun muassa tiedostamattomiin ennakkoluuloihin liittyviä koulutuksia. Eli lähdetään vähän herättelemään sitä, että mitä asioita itse asiassa siihen yhdenvertaiseen työelämään oikeastaan liittyykään. Et me helposti saatetaan ajatella, että no, mähän olen tosi tämmöinen avoin ja tasa-arvoon positiivisesti suhtautuva, mutta sitten jos kuuluukin enemmistöön, niin ei välttämättä tunnistakaan, että mitä kaikkea siihen monimuotoisuuden ja monimuotoisen työelämän rakentamiseen liittyy. Me ollaan tehty tämän monimuotoisuuden kanssa töitä jo monta vuotta ja ollaan huomattu, että silloin kun sitä tasa-arvo- ja yhdenvertaisuus- ja monimuotoisuustyötä käynnistää, niin silloin se saattaa herättää enemmän kysymysmerkkejä. Mutta sitten mitä pidempään sitä kehitystyötä tekee, niin sitä keskeisempi rooli sille tulee siihen organisaation kulttuuriin ja se itse asiassa ajatellaan, että tämä on osa hyvää työkulttuuria, että monimuotoisuudesta puhutaan ja sen eteen tehdään töitä. Ja kiinnostavaa on myös se, että on tietyt teemat, jotka saattaa herättää enemmän keskustelua. Me ollaan esimerkiksi tänä vuonna tehty esteettömyyskartoitusta ja varmistettu, että kuulo-, näkö- ja liikuntaesteiset pystyy liikkumaan Varman työtiloissa hyvin ja pyritään sitä kautta varmistamaan, että mikään vamma ei ole este sille, että voi olla töissä meillä. Niin tämä on esimerkiksi asia, joka on hyvin neutraali ja kaikki on sitä mieltä, että totta kai pitää olla yhdenvertaiset onnistumisen edellytykset kaikilla. Mutta sitten jos me puhutaan vaikka seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen olojen ja arjen parantamisesta suomalaisessa työelämässä, niin sitten yllättäen siihen liittyykin paljon ennakkoluuloja ihmisillä ja se vaatii enemmän keskustelua. Ja me ollaan jo 4 vuotta peräkkäin Pridein virallinen kumppani ja sillä me halutaan nimenomaan vahvasti viestiä siitä, että me tehdään töitä yhdenvertaisen työelämän puolesta ja halutaan varmistua siitä, että jokainen työntekijä, asiakas, kumppani, kuka vaan, joka meidän kanssa on tekemisissä, niin saa olla oma itsensä. Ja halutaan varmistua siitä, että meidän jokaisen täysi potentiaali voidaan ottaa käyttöön. Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että työ, jota tehdään monimuotoisuuden eteen, niin se vaikuttaa yksilöön, se vaikuttaa siihen työyhteisöön, koko työpaikkaan. Ja sitten se vaikuttaa kyllä siihen tulokseen, jota se firma tekee. Eli jos me voidaan olla turvallisin ja tyynin mielin arjessa ja työpaikassa, meidät hyväksytään sellaisena kuin me ollaan, ja meille annetaan yhdenvertaiset menestymisen edellytykset,
Niin todennäköisesti me ollaan aika sitoutuneita, meillä on rento ja hyvä mieli. Keskenämme täällä me tehdään parempaa asiakastyötä ja silloin me saadaan myös parempia innovaatioita ja aikaa ja meidän arki sujuu paremmin. Niin siinä on aika selvät lukemat sille, että se näkyy myös sitten viivan alla. Eli tähän kyllä kannattaa panostaa.